Moi, mä oon Mika Väyrynen, 31-vuotias ja mä pelaan futista. No mä oon seurassa ollut 5-vuotiaasta asti, eli mitä siitä tulee 26 vuotta nyt. Eli aika pitkään. Seuroja mä aloitin Kyiffis Kirkkonummel. Mä menin 2 vuotta vanhempien messiin silloin, kun mä olin 5. Mä pelasin siellä 11-vuotiaaseen asti, sitten muutettiin Karjalle ja asuin menin Lohjan palloa pariksi vuodeksi. Mut sit takas Kirkkonummelle ja FCK, siellä mä olin 16-vuotiaaseen asti, sitten mä muutin Lahteen. Pallolahti ja FC Lahti. Sitten sen jälkeen tuli vuosi FC Jokerit. Sitten mä lähdin siitä ulkomaille, pelasin Herveenissä 4 vuotta, 3 vuotta PSV ja sitten takaisin Herveeniin. Ja nyt sitten HJK. Itse asiassa Leeds oli siinä välissä, Leeds United Englannissa ja nyt sitten HJK.